Moi, se on Tapina täällä ja nyt mulla on reaktiovideo. Arttu Lindemanin Mainstream Flown juntti. Eli sen mä kerron, että mä tykkään Arttu Lindemanista, sillä on hyviä videoja ja oon itse saanut inspiraatioartusta. Joo, mä en omista mitään tässä videossa näitä ääniä. Tai biisiä en omista. Ja Arttu on hyvä, ei mitään muuta, siirrytään kuuntelemaan. Viisi kertaa viikossa hokiata sitten fundistaleiset viikonloppuna ulos niistä bileistä. Sulla ei joskus Nokia vaan iPhone 6 ja fiiliksen saan tästä riimeistä. Mä välitän sun uusista rakennekysistä. Ihan sama vaik nois maksanut huntiin. Tulistan Mainstream Flow juntiin. Sen kiilevistä valkoisista konverseista. Mä olin Lindemäki, ei mikä aito mäki. En mäkkälis tai paperit ei oo. Kun Tomi Mäki paina päädyys läpi. Sen kun näin se vielä tuut näkee. Vaikka Rocky Balboa otti alussa käkeä. Anna armoita päästä Flotosella mäkeen. Koska se mitä sä teet on se mitä muut näkee. Itseäs häpeä vaan sitä mitä muut tekee. Näyttää samalta, siltä samalta kun kaikki muut. Vai tekee sun jutusta hassua. OM sekä Social Stadium. Viikonloppuna arjesta irtautuu. Ei tarvi enää edes takaisin osuu. Ei ressota arkeen, ressota koulutana. Hyvä biisi. Hyvä biisi. Sori, tää oli vähän lyhyenpuoleinen video, mutta ei ollut mitään muuta ideaa ja mä halusin näyttää kasvoni taas täällä netissä, niin.